Nyt siirrytään ajatuksissa Sodankylään ja Sodankylän uittoon. Sodankylällähän on tärkeä merkitys koko uittohistoriassa. Kemi-yhtiöllä on ollut, joka oli uiton taustalla ja uiston perustajia, niin on ollut jo 1800-luvun lopusta asti niin varmaan konttori ja sodankyläläisiä legendaarisia mettämiehiä, niin oli alun perin Kemi-yhtiön miehiä ja sillä lailla se yhteys siihen Kemi-yhtiöön on kyllä vahva. Toki Metsähallituksen ja Veitsiluodon ja Rauman Repolaankin, mutta tässä tapauksessa niin se Sodankylä tässä niin kuin omana alueena niin on kyllä merkittävä ja Sodankylässä on Porttikoski sitten, missä me järjestettiin ne Porttikosken uittojuhla, joka oli hieno tapahtuma, jota on mukava muistella. Ja sitten Sodankylän alueeseen kuuluu tämä Unarijärven alue, joka siellä Unarijärvessä on Moulusjokia ja Ulingasjokia ja siellä on monenlaista uittohistoriaa, että se oli niin, ihan oma alueensa tuolla, jota käytiin sitten haastattelemassa ja selvitettiin. Mikä Sodankylästä teki haasteellisen, niin oli se, että on Kitinen on valjastettu ja sinne on näiden vatoaltaiden alle on jäänyt paljon koskia, josta ne tarinat on sitten siellä veden alla. Mutta onneksi me saatiin sitten sinne vielä lopussa sitten semmoisiakin uittolaisia, jotka on sen vanhan veden aikaan, vanhan veden ajan kokeen, että sillä lailla pieni riipu siihenkin muistona. Ja tuolla yhdessä uittokatselmuksessa, kun yhtä semmoista vanhaa uittolaista, joka on ollut tuohon aikaan, niin kysyin sitten, että mikä viilis tästä tuli, niin sanottiin, että ei siellä ollut sitä vanhaa ketistä. No, siksi siellä ei ollut, kun ei ollut ketään haastateltavia, mutta se saatiin korjattua, että kyllä sen, niin kuin, se liittyy tuohon Sodankylään. Ja ne reittipisteet, missä tavallaan on sitten se taulu, missä on sitä uittohistoriaa ja on sitten se QR-koodikin, joka kyllä löytyy netistäkin. Niin niitä on kolme. Sodankylässä on yksi on Porttikoskella, joka on tuossa. Ja sitten yksi on täällä, täällä Porttipahan altaan puolella Peurasuvannossa, siitä mistä nelostie menee yli joen. Siinä on yksi siinä Siltakahvilan pihassa. Ja sitten tulee tänne Unariin, tulee yksi Moulusjoki suuhun tuohon. Niin siinä on ne kolme reittipistettä Sodankylän alueelle. Ja kiertämällä ne ja katsomalla niitä ympäristöjä, niin varmaan saa Sodankylän uittohistoriasta hyvän kuvan. Ja tasapuolisesti kaikille sodankyläläisille, jotka on ollut mukana tässä, kiitokset. Se on monta ihmistä, jotka joka kerta kun soitti ja pyysi apua, niin aina löytyy, mutta en lähde sen enempää erittelemään niitä heitä. Ja katsotaan Sodankylät, siirrytään Sodankylään ja katsotaan mitä sieltä tulee mieleen. Mukavia hetkiä.